No niin. Mikrofoni on nyt päällä. Kaikki valmista. Tämä on mun ensimmäinen kerta, kun mä teen podcastia. Ei se mitään, kerta se on ensimmäinen. Niin. Saanut vieraakseni Åke Rouheen. Åke on Tampereen vihreä kuntavaaliehdokas, aluevaaliehdokas, Tampereen vihreiden toinen puheenjohtaja. Åke, tervetuloa. Kiitos. Mä voin itsekin esitellä itteni. Tämä on ensimmäinen jakso. Mä olen Pertti Hallikainen. Mä olen koulutukseltani fyysikko. En ole media-alan ammattilainen. Mitä mieltä sä Åke oot tämmöisestä niin kuin pienestä yrittäjyydestä ja amatöörimäisestä tekemisestä? Vai haluaisitko mieluummin olla maksetussa podcastissa, jossa on ammattilaiset tekemässä? Jos viittaa tähän, mitä me nyt tällä hetkellä tehdään, niin jostain pitää aloittaa, että kyllä ne maksetut ammattilaisetkin niin on joskus aloittanut ja tehnyt ensimmäisen podcastin. Minä olen mielelläni juuri tässä lähetyksessä juuri nyt. Joo, hyvä. Tervetuloa. Vaalit on tulossa. Ja tässä on vielä erikseen meillä tämmöiset pormestariehdokasvaalit. Eli Åke on ehdolla pormestariehdokkaaksi. Ja itse asiassa tänään meillä on vaalipaneeli tähän liittyen. Voitko kertoa, miksi lähdit pormestariehdokkaaksi ja minkälainen pormestariehdokas olet? No, mulla ei ole kauheasti kokemusta pormestarihommista, mutta kun katselin, tai olen seurannut, että minkälaisia tehtäviä pormestarille tai pormestarin tehtäviin liittyy, niin sieltä löytyy hyvin paljon sellaista johtamisasiaa, strategia-asiaa, konsernin johtamiseen liittyviä juttuja, joista mulla kaikilla on muista yhteyksistä kokemusta. Ja oikeastaan tärkein syy siihen, että mä lähdin tähän kisaan mukaan, on se, että katson, että Tampereen kaupunki ehdottomasti saa meikäläisestä ja mun kansainvälisestä kokemuksesta erinomaisen pormestarin, joka nostaa meidät tämmöisestä maakuntasarjan mestarista kansainväliselle tasolle. Eli se, mitä mä lähden hakemaan, on tietenkin se, että kun meillä on Tampereella asiat erinomaisen hyvin, me ollaan maailman onnellisimman kansan suosituin kaupunki ja kaupunkiseutu, niin valitettavasti se ei kansainvälisessä kilpailussa vielä meinaa kauheasti mitään. Okay. Tuolla kun on maailmalla pyörinyt, niin se kansainvälinen taso on vielä aika paljon korkeammalle ja haluaisin auttaa nostamaan Tamperetta sinne skapaan mukaan. Okei, toi on mielenkiintoista. Hei, mun pitää tässä vaiheessa ihan avoimuuden vuoksi sanoa, että mä olen itsekin kuntavaaliehdokas Tampereella. Me ollaan niin kuin kilpailijoita tässä mielessä. Se on loistavaa. Pidetään tämä keskustelu kuitenkin niin kuin Åkesussa. Ja nyt mun pitää taas, se on Åke, eikä Åke. Kyllä joo, Åke on nimi. Yes. Joo, hyvä. Sä olet ennenkin ollut ehdokkaana vaaleissa, sä olet ollut kuntavaaleissa, aluevaaleissa. Oikeastaan mulla on tähän tämmöinen intro, keksin tuossa. Maailma on muuttunut paljon viimeisen 20 vuoden aikana ja maailma on muuttunut paljon viimeisen 5 vuoden aikana. Ja yksi muutos on se, että Åke on lähtenyt mukaan politiikkaan. Mitä tapahtui? Tämä on hyvin yksinkertainen. Siis joo, tuossa lukee poliitikko. Mä en pidä itseäni minkäänlaisena poliitikkona oikeastaan vielä. Noista vaaleista ainoa konkreettinen lopputulos, niin kun jos ajattelee poliittista vaikuttamista, on se, että mä oon Tampereen kaupungin tarkastuslautakunnan varajäsen. Okay. Mutta mä sain huikeat 30 ääntä muistaakseni kuntavaaleissa, ja se johtui oikeastaan varmaankin siitä, että kukaan ei tuntenut mua, kukaan ei tiennyt, että mä oon ehdolla, vaikka pistin jonkun verran rahaa
mainontaankin. Mutta sattuneesta syystä silloin oli korona ja mä olin kirjoilla toki Tampereella, mutta asuin vielä Englannissa. Eli mä en suomeksi sanottuna päässyt kampanjaa tekemään ollenkaan. Mutta miksi mä lähdin ehdolle, niin se liittyy myöskin juuri siihen, että silloin oli jo tiedossa, että palaan vanhaan kotikaupunkiini Tampereelle ja mulla ei ole minkäänlaisia niin kuin poliittisia ambitioita valtakunnan tasolle, että kyllä rakkaus vanhaa kotikaupunkia kohtaan on se, miksi ylipäänsä olen lähtenyt poliittiseen vaikuttavuuteen mukaan. Aluevaaleissa sama homma. Toki siinä on se ero, että mulla on aika paljon kokemusta terveysalalta, eli mä oon ollut pitkään lääkealalla ja muissakin terveydenhoitoon liittyvissä tehtävissä hyvinkin monissa eri organisaatioissa, että vaikka mulla itsellä ei ole terveydenhoidon koulutusta millään tavalla, niin kuvittelen ymmärtäväni siitäkin sektorista jotain. Joo. Sä olet kirjoittanut sun työkokemuksesta sun nettisivuilla. Mä luin sieltä vähäsen. Siellä on pitkä lista ja aika monipuolinen niin kuin työhistoria. Voitko kertoa lyhyesti, mitä sä oot, niin kuin, no sä kerroit tuossa jo äsken, mutta mitä sä nyt teet? Sä oot, Tällä hetkellä mä teen pääsääntöisesti taloushallintoa, että mä oon talouspäällikkö Tampereen ylioppilaskunnassa ollut 3 vuotta, että suurin piirtein siitä lähtien, kun Tampereelle tulin. Mutta oikeastaan jos ajattelee juuri tätä pormestarin tehtävää, niin voi ajatella sillä tavalla, että mä oon oikeastaan valmistautunut tähän tehtävään semmoinen 40 vuotta nimenomaan hakemalla erilaisia kokemuksia. Ja sitä on kyllä kertynyt tosiaan laidasta laitaan ihan valmistavasta teollisuudesta, kulttuurialaa ja kaikenlaisiin on ollut julkisella sektorilla kriisinhallinnassa. Ja muuten suuri osa mun työkokemuksesta liittyy bisnesmaailmaan ja taloushallintoon ja toiminnan kehittämiseen, tämän tyyppisiin asioihin. Ja sitten mulla oli joku toinen ajatus, joka karkasi juuri. Kysyn sulta, sä oot nyt niinku talousjohtaja. Talouspäällikkö. Oletko sä niinku esimiesasemassa? Onko sulla omia alaisia? Kyllä on, ei kovin monta tällä hetkellä, mutta olen toiminut suomalaisen konsernin talousjohtajanakin kyllä. Okei. Voitko kertoa, miten sujuu yhteistyö niin kuin ylioppilaskunnan? Sä oot niin kuin sillä puolella ja sitten on tämä yliopisto. Minkälaisia kuvioita siellä on? Siellä on hyvin kiinnostavia kuvioita. Mä sanoisin, että en ole sellaisessa asemassa, että lähtisin niitä ruotimaan kauheasti. Että meillä hallituksen puheenjohtaja ja edustajiston puheenjohtaja ja pääsihteeri on niitä henkilöitä, jotka sitten voi kertoa, että miten ylioppilaskunta suhtautuu yliopistoon. Joo, mutta on tietynlainen näköalapaikka ehkä. Ehdottomasti kyllä. Siis mähän en pelkästään ollut kirjoilla, vaan suorittanut korkeakouluopintoja niin karmivalta kuin se kuulostaakin, niin 5 vuosikymmenellä. Ja pari kertaa olen jopa valmistunut. Ensin 90-luvulla sain alemman tutkinnon valmiiksi ja itse asiassa tänä vuonna ylemmän tutkinnon valmiiksi. Oletko sä tehnyt tämmöisiä niin kuin rajuja alanvaihtoja sillä tavalla, että olisit niin kuin siirtynyt yhdeltä alalta kokonaan toiselle, vai onko tämä ollut semmoista johdonmukaista kasvattamista? Ei missään tapauksessa ole ollut johdonmukaista touhua. Siis jos ajattelee mun niin kuin nykytyöuraa ja koulutusta, niin siinä mielessä johdonmukaista joo, että alempi tutkinto on organisaatiot ja johtaminen on ehkä se, joka se on, tai yrityshallinto Tampereella se olisi varmaan ollut. Ja kaupallinen tutkinto siis. Ja sitten kun on työuraa tehnyt niin kuin laskentapainotteisissa hommissa ja huomannut, että tietojärjestelmät on sellaisia, mitä tarvii, niin sitten maisterin tutkinto on pääaineena tietojärjestelmätiede, mikä on hyvä. Mutta että jo kauan ennen sitä on tullut useitakin alanvaihtoja. Että akateemisen urani aloitin 80-luvun loppupuolella Turun yliopistossa, jolloin menin opiskelemaan englantilaista filologiaa. Musta piti tulla englannin opettaja ja ranskan kieli ja kirjallisuus oli sivuaineena. Mutta sitten mä lähdin ulkomaille opiskelemaan ja sille tielle ikään kuin jäin.
Joo, mä oon itse vähän samassa niin kuin tilanteessa, että mä olen fyysikko koulutukseltani, mutta sitten haaveilen kaikenlaisista muista hommista, mutta en ole vielä siirtynyt mihinkään koulutukseen. Joo, no mutta se varsinainen ensimmäinen iso alanvaihto tapahtui silloin Turun yliopiston aikana, että mä tosiaan lähdin sitten, kun maailman parhaat risteilyalukset tarvitsivat lisää rakentajia, niin menin Wärtsilän meriteollisuusoppilaitoksen laivalevyseppä-hitsaajalinjalle. Ja no, se on mun ehkä ensimmäinen koulutus, josta olen saanut diplomin, että olen suorittanut laivalevyseppä-hitsaajan 6 kuukauden koulutuksen. Joo. Tästäkin mulla on. Ruotsin laivoja olen rakentanut pari kappaletta. En ihan yksin, mutta siellä oli kavereita mukana. Mä en tykkää arvostella ihmisiä niin kuin ulkonäön perusteella tai iän ja sukupuolen perusteella, mutta ihmiset tekee sitä, niin minäkin teen sitä. Sä näytät ihan niin kuin tavalliselta suomalaiselta mieheltä. Oletko, no tässä on vähän puhuttu jo sun työhistoriasta, oletko ihan tavallinen suomalainen mies ja miksi olet vihreissä, koska tuommoisia löytyy niin kuin varmasti jokaisesta suomalaisesta puolueesta. Joo, naama on ainakin punainen eikä vihreä, ja niin. Sanoit, ettei saa juoda kahvia, mutta hörpin tässä kuitenkin. Joo, en mä usko, että kukaan edes itseään tavallisena suomalaisena miehenä pitävä ihminen on tavallinen suomalainen mies. Jokainen me ollaan yksilöitä, mutta onhan se totta, että kaikki poikkeavuudet ja tällaiset asiat, joista erottuu valtavirrasta näin sanotusti, niin ne ei näy päälle päin. Ja se kyllä pätee meikäläiseen ehkä aika paljon, että kyllä mä kuulun vähemmistöön hyvin, hyvin monissa asioissa, ja se vaan ei näy päälle päin. Mä sanoisin, että kaikkein silmiinpistävin vähemmistöön kuuluva asia, joka minusta näkyy päälle päin, on se, että esimerkiksi kun juon tätä kahvia tässä, niin teen sen vasemmalla kädellä. Noniin. Ja maailma on suunniteltu oikeakätisille. Joo. Mutta palaan vielä tähän kysymykseen, että olet vihreä. Voitko kertoa siitä, että miksi vihreät? No se liittyy ehkä ylipäänsä tämmöiseen, niin kun on vähän pullossa kasvanut ja sitten jossain vaiheessa parikymppisenä tai niillä main tapahtuu tällaista heräämistä ikään kuin muuhun maailmaan ja tajua, että mitä maailmassa tapahtuu, niin sen jälkeen vihreys on ollut hyvin rationaalinen vaihtoehto, että en mä niin kuin missään vaiheessa miettinyt mitään muuta, koska se nyt on vaan niin, että meillä on tämä yksi pallo käytettävissä ja siitä pitää huolta. Jos ei siitä pidetä huolta, niin millään muulla ei ole mitään väliä. Se on prioriteetti 1. Siitä se oikeastaan lähtee. Ja sen jälkeen on tullut sitten nämä ajatukset yhdenvertaisuudesta, tasa-arvosta, jotka on minulle itsestään selviä tällä hetkellä, mutta ymmärrän, että ne eivät sitä kaikille ole, koska olen vähän muitakin kulttuureja nähnyt. Mutta että ne on sellaisia asioita, joita haluan edistää, ja matka sinne on aika pitkä vielä valitettavasti. Joo. Mennään tähän kuntapolitiikkaan ja hyvinvointialuepolitiikkaan. Mä oon seuraavalle dialle valmistellut vähän niin kuin lukuja ja miltä tilanne näyttää. Eli päivän polttavia puheenaiheita. Meillä on jonkinlainen kriisi ja aika isokin kriisi tässä avautumassa näissä hyvinvointipalveluissa, sosiaali- ja terveyspalveluissa, ehkä enemmän terveyspalveluissa kuitenkin. Että on tämmöisiä YT-neuvotteluja ja budjetit ei riitä ja näillä hyvinvointialueilla ei ole mahdollisuutta itse kasvattaa omaa tulomääränsä, koska heillä ei ole verotusoikeutta. Ja kuitenkin pitäisi lakisääteiset tehtävät pitäisi saada tehtyä. Tämä näyttää aika pahalta HUSin kohdalle ja ei täällä Pirkanmaallakaan nyt niin paljon parempi ole sitten. Mitä sä tiedät näistä ja ajattelet näistä kuvioista? No, lähdetään siitä, että kokonaisuus on äärimmäisen monimutkainen ja hankala ja haastava, vaikka olisi voimavarojakin
Toisaalta pakko on aika hyvä katalysaattori ja joo, olet oikeassa, että meillä on kriisi käsillä ja mä toivon, että ei siitä tule ihan karmivaa katastrofia, mutta että varsinkin tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa minä pidän aivan kriittisen tärkeänä sitä, että meidän terveydenhoitojärjestelmä laitetaan kuntoon pikaisesti. Se ei voi tapahtua heti, tiedän sen, mutta ja ymmärrän poliittisen paineen rahoituksesta, mutta vanha toiminnan kehittäjä minussa herää kyllä ja niskavilla nousee pystyyn, kun mä ajattelen sitä potentiaalia, mikä meillä on, ja hukattua mahdollisuutta, mikä meillä on. Jokainen, joka on tehnyt vakavasti toiminnan kehittämistä, ymmärtää, että siihen tarvitaan voimavaroja, siihen tarvitaan aikaa, ihmisiä, rahaa, ja sitten siihen tarvitaan arvovalintoja, ja siihen tarvitaan ylimmän johdon mukana olemista. Ja nyt tässä vaikuttaa aika lailla siltä, että tehdään sellaista laihaa meininkiä, että annetaan vaikea, haastava tehtävä, en sano mahdoton, mutta vaikea tehtävä, mutta ei oikein anneta paukkuja sen hoitamiseen. Niin vaikea nähdä, miten siitä tulisi menestystä. Että kun Suomessa on kuitenkin riittävät voimavarat, riittävä osaaminen, niin kyllä mä näkisin, että ihan jo kansakunnan turvallisuuden ja huoltovarmuuden takia olisi tärkeää, että jonot hoidetaan kuntoon, laitetaan klinikat viimeisen päälle kondikseen, ja mä en ymmärrä tätä niin kuin monimallia, että meillä on niin kuin 2 kerroksen väkeä. Esimerkiksi jos ajattelee työterveyshuoltoa, niin sehän ei rahallisesti ole meidän kokonaisterveydenhoitokustannuksissa kovin suuri osa, mutta se vetää lääkäreitä sinne. Ja sitten taas jos puhutaan hoitajapulasta, niin aika paljon on tilanne se, että kyllähän meillä hoitajia olisi, mutta ne ei tee hoitajan töitä, koska ne on saanut tarpeeksensa siitä kyykytyksestä ja huonosta johtamisesta. Niin nämä on sellaisia asioita, joiden kuntoon laittaminen on kriittisen tärkeää, mutta se maksaa rahaa ja se vaatii sen poliittisen tahdon, että näin tehdään. Ei mulla ole mitenkään niin kuin tämmöisiä niin kuin helppoja ratkaisuja tähän. Tämä on vaikea yhtälö, mutta mä tiedän, että jos tähän annetaan riittävästi aikaa ja eväitä, niin se saadaan kuntoon. Oma lääkärimalli tai oikeastaan oma tiimimalli, koska lääkärithän ei tee näitä yksin, vaan terveydenhoito on aina tiimityötä ja siihen liittyy muutakin ammattilaisia kuin lääkärit ja hoitajat. Nämä sote-ammattilaiset tarvitsevat apua ja se on oikeastaan yksi syy, minkä takia mä oon aluevaaleissa ehdolla, että jos lääkärit pystyisivät fiksaamaan tämän ongelman yksin, niin se olisi varmaan fiksattu, mutta he tarvitsevat apua, koska nämä on moniammatillisia tehtäviä, niin silloin se ratkaisu täytyy tulla myöskin moniammatillisesta tiimistä. Yksikään ammattiryhmä ei pysty yksin ratkomaan näitä ongelmia, ei edes toiminnan. Joo. Mä kysyn vielä tämmöisen selkeän, tarkentavan kysymyksen. Oletko sitä mieltä, että valtiovallan pitäisi tulla vastaan ja myöntää lisärahoitusta? Kyllä, ehdottomasti olen, koska ei tämä tämmöisellä köyhäilyllä tule valmiiksi. Joo, mutta ei mitenkään niin kuin piikki auki, vaan siis, ja nyt taas niin kuin meillä on hyvinvointialueet hyvin erilaisissa tilanteissa. Et ei voi olla niin, että rahaa saa sitä enemmän, mitä sairaampaa porukkaa on. Ja nykyinen rahoitusmallihan menee näin, että kannuste on aivan väärä. Mutta täytyy hyväksyä myöskin se, että meillä on hyvin eri tilanteessa olevia alueita ja alueiden sisällä eri tilanteita. Eli ei ole olemassa mitään tällaista niin kuin yleisratkaisua tähän rahoitukseen, vaan se pitää katsoa tapauskohtaisesti ja ehdottomasti pitää olla niin, että siinä on sitten suunnitelma, että kun me teemme nämä toimenpiteet, niin tällä aikavälillä, joka on todennäköisesti useita vuosia, niin me saadaan tämä asia kuntoon. Ja yksi iso asia on työvoiman riittävyys, että hyvällä johtamisella ja sillä, että
oikeat ihmiset tekee oikeita asioita, niin päästään jo Joo. pitkälle, mutta ei tämä ole helppo juttu. Mä kuulin tästä, että Tampereella tämmöinen niin psykiatrisen hoidon kiireetön jono on niin suuruusluokkaa 1-2 vuotta. Joo. Mua kiinnostaisi kyllä niin tietää, onko tämä niin lainmukaista toimintaa, kuinka kauan tämä jono voi olla tämmöinen, ja mitä se maksaisi, jotta tämmöinen niin saataisiin purettua tämmöinen tilanne. Niin, no mä mietin, mun mielestä oikea kysymys on, että mitä se maksaa, että meillä on tämmöinen jono, koska niin, sekin vielä. Siis sehän maksaa paljon enemmän. Että niin kuin kaiken terveydenhoidonhan täytyy lähteä siitä, että me saadaan porukka kuntoon, ja ne, joita ei saada kuntoon, niin ne sitten hoivan piiriin. Mutta että tällä hetkellä tuntuu vähän siltä, että tämä en sano ensivaste, mutta jos otetaan yhteyttä esimerkiksi mielenterveysasioissa tai terveyskeskuksessa tai muussa, niin siellä niin kuin ensimmäisen asteen tehtävä on viivytystaistelu, jossa henkilö, jolla on niin kuin voimat loppu tai on kipeä, niin hän ehkä ottaa yhteyttä kerran tai pari, mutta ei sitten jaksa enää. Ja mä tiedän karmivia tapauksia, nyt ei puhuta mielenterveysasioista, mutta niin kuin ihan vaan sen takia, että terveyskeskuksessa ollaan epäystävällisiä, että sinne ei joko pääse puhelimella kiinni ollenkaan, ja sitten jos vastataan, niin sitten ollaan puhelimessa epäystävällisiä, jolloin tulee semmoinen olo, että en mä viitti sinne oikein soitella. Ja sitten odotellaan, että tilanne eskaloituu sellaiseksi, jotta voidaan soittaa 112 ambulanssi, jolloin päästään sitten akutaan, jossa ilmeisesti ollaan sitten ystävällisempiä ja saadaan hyvää hoitoa. Mutta eihän tässä ole mitään järkeä. Tämä on sekä asukkaiden kyykyttämistä että yhteiskunnan voimavarojen karmivaa väärinkäyttöä. Niin kyllä se ensimmäinen askel, se ensimmäisen yhteydenoton kynnys pitäisi saada mahdollisimman matalaksi, jotta päästään näihin asioihin kiinni ennen kuin ne eskaloituu. Ja kyllä tämä pätee myöskin mielenterveysasioihin, että ennen kuin ollaan todella karmivassa tilanteessa, niin pitäisi saada apua. Mutta helppo täältä huudella, jos ei ammattilaisia ole. Mutta mä olen aika varma siitä, että niitä ammattilaisia saadaan, jos johtamisasiat saadaan kuntoon ja resurssointi kuntoon. Ja se sitten taas, kun nämä asiat saadaan kuntoon, niin se vapauttaa lisää porukkaa myöskin työelämään. Että jos yrityksillä on pulaa työvoimasta, niin ajatellaan, että sillä, että asiat tekee joku ammattilainen, niin se on kallista, mutta sitten kun sen tekee väestöön kuuluva ihminen tai asukkaat, niin se ei maksa mitään. Niin sehän on järjetön ajatus, koska se, että kun sä olet puoli vuotta siellä jonossa ja mahdollisesti työkyvytön, niin sehän on pois yhteiskunnalta. Sillä on paljon isompi hintalappu kuin sillä, että laitettaisiin nämä asiat kuntoon. Joo. Taas hörppään kahvia. Nyt rupeaa menee tunteisiin. Joo, kyllä. Hei, me ei ennen nauhoitusta sovittu, että kuinka kauan me puhutaan. Onko sulla joku aikaraja, että milloin sun pitää lähteä? No katsotaan miten tämä homma etenee, mutta henkisesti ajattelin, että tunti varataan tähän, mutta en mä tiedä kuinka kauan ihmiset jaksaa kuunnella. Voidaan tehdä näitä useampia sessioita sitten. Niin, ja tuut uudestaan sitten vierailemaan. Ehdottomasti mielelläni tähän alkavaan podcast-sarjaan, jossa olet ensimmäisessä jaksossa nyt. Mennään Tampereen asioihin. Tampereella on hyväksytty talousarvio vuodelle 2025. Mä olin itse paikalla tässä kokouksessa, missä sitten keskusteltiin siitä, mutta sehän oli valmiiksi sovittu, siitä tämmöinen konsensus, niin kuin sovittu juttu jo etukäteen, että tämä on tämmöinen tämä talousarvio. Siinä oli se -40 miljoonaa euroa alijäämää. Ja sen lisäksi vielä niin kuin myyty Tampereen kaupungin omaisuutta, että tämmöisillä niin kuin yksikertaisilla myynneillä sitä alijäämää niin kuin vähän peitelty. Oletko sä itse tutustunut tähän talousarvioon? Olen tutustunut pintapuolisesti ja nyt ensimmäinen asia, joka pitää sanoa, on ensinnäkin se, että mä en oikein tykkää siitä, että kun puhutaan Tampereen taloudesta, niin siitä eristetään Tampereen kaupunki. Esimerkkinä tämä Tampereen veden yhtiöittäminen,
joka Tampereen kaupungille toi, en nyt muista kuinka monta 10 miljoonaa niin sanotusti voittoa, vaikka kyse oli kaupunkikonsernin näkökulmasta talousneutraalista toimenpiteestä. Eli se oli plus miinus nolla, mutta kyse oli siitä, että kun tämä yhtiöitettiin, eli otettiin kaupungista erilliseksi osakeyhtiöksi, niin siinä yhteydessä voitiin tehdä omaisuuden uudelleen arviointia ja tase paisui sitten tällä summalla, mikä tarkoitti sitä, että Tampereen kaupungin näkökulmasta saatiin massiiviset kertaluontoiset tulot, mutta se ei tietenkään ole koko totuus, koska kaupunkikonsernin näkökulmasta, eli siis Tampereen kaupunki plus tytäryhtiöt ja muu omaisuus, niin se oli plus miinus nolla tai oikeastaan miinusta, koska kyllähän sitä kulujakin tuli tästä transaktiosta. Joten kun puhutaan Tampereen taloudesta, niin kyllä mä haluaisin aina tarkastella nimenomaan kaupunkikonsernin kokonaistilannetta. Ja joo, tilanne ei ole kovin hääppöinen. Asiat voisi toki olla huonomminkin. Talousarviossa on hirveän paljon hyviä juttuja. Esimerkiksi se, että tuolla sivistys- ja kasvatuspuolella ryhmäkokoja ei kasvatettu, että siellä jatketaan niin kuin samalla meiningillä. Ja siinä on paljon muitakin hyviä komponentteja. Näin liiketoimintataustaisena ihmisenä en voi olla huomaamatta arvioitujen yhteisöverojen määrää, että jos budjetin loppusumma on noin 1,25 miljardia euroa, ja oliko se nyt 83 miljoonaa euroa on budjetoitu yhteisöverotuotoksi. Ja se, että miten kaupungille kohdentuu yhteisöverotuottoja, niin sehän on monimutkainen prosessi, joka liittyy sitten taas siihen, että paljonko täällä on pääkonttoreita, paljonko täällä on työntekijöitä ja näin poispäin. Niin se on minusta sellainen summa, jota soisin, että kasvatetaan. Ja se kasvattaminenhan tapahtuu sillä tavalla, että tänne saadaan isoja yrityksiä ja työpaikkoja. Jos ajattelee esimerkiksi, Espoo on asukasluvultaan pikkasen suurempi. Mä olen Espoossa käynyt töissä yli 12 vuotta. Espoon kaupunkia en ole vielä löytänyt, niin en pysty Espoota kaupungiksi tituleeraamaan, mutta Espoossa on yli 300 000 asukasta, niin siellä kuitenkin yhteisöverotuotto on huomattavasti isompi. Oli jonain vuonna, taisi olla 3-kertainen Tampereeseen. Toki ne poukkoilee aika paljon, riippuen siitä, että miten firmoilla menee, koska yhteisöverojahan maksetaan ainoastaan yritysten tuloista ja suurin osa niistä menee valtion budjettiin ja sitten tällaisen laskentakaavan mukaan siitä tuloutetaan kaupungille osa. Mutta että tämä on niin kuin pitkällä tähtäimellä sellainen asia, jossa ei ole kysymys pelkästään Tampereen kaupungin budjetista, vaan laajemminkin siitä, että kun täällä on sitten asiantuntijatason tehtäviä, johtajatason tehtäviä, eli näitä pääkonttorikuvioita, plus että niille palveluja tarjoavia organisaatioita, eli henkilöstölaskenta, juristi, mainostoimisto ja tämän tyyppisiä mediajuttuja, joita täällä on jonkun verran, niin ne sitten kertausvaikutuksena tuo sekä kovapalkkaisia ihmisiä että heidän tuloveronsa, mutta myöskin näiden yritysten yhteisöveroja. Et se on se, mitä mä pitkällä tähtäimellä tänne kaipaan huomattavasti lisää. Aivovuoto pois Tampereelta ja pitovoimaa. Että mä tosiaan, kun saa keskeyttää jostain monologia. Joo, mä keskeytän tähän kohtaan kysyn tämmöisen niin kuin perinteisen kysymyksen. Nyt tuossa sovittiin, että veroprosentti säilyy samana kuin se on nyt ollut, 7,6%. Onko sulla tiukkaa verolinjaa? Mitä mieltä sä oot? Onko tämä veropopulismia tai onko tarvetta nostaa? Miten sä näet? No, mä näkisin, että se, että miten menee pitkällä tähtäimellä, niin se on paljon ratkaisevampaa. Että mä en tykkää muutenkaan sellaisesta poukkoilevasta taloushallinnosta, että vispataan asioita ees sun taas, että
jos katsotaan, että tällä veroprosentilla pärjätään, niin pidetään se siinä. Mutta totta kai on selvää, että veroprosentin nostaminen on rahoituskeino, mutta täytyy ymmärtää, mitkä vaikutukset sillä sitten on, että ei se välttämättä ole, tai ei missään tapauksessa ole automaatti niin, että kun tällä tulotasolla, tällä veroprosentilla tulot on tämän suuret, niin sitten kun nostetaan prosenttiyksikkö, niin vastaavasti verot nousee. Ei se niin tietenkään mene. Mä keskeytän taas. Sitten toinen asia, ihan tästä, niin kuin, nyt oli niin kuin miinus 40 miljoonaa euroa alijäämä. Ja kuitenkin kaupunki ottaa niin lainaa ja investoi. Onko järkevämpää kaupungin niin sanotusti pitää rahaa tilillä vai aktiivisesti tehdä investointeja, vaikka se tarkoittaisi sitä, että sitten mennään alijäämän puolelle? No sehän riippuu ihan niistä investoinneista, että mitä niillä tehdään. Että kannatan kaupunkioloissakin tällaista pitkäjänteistä taloussuunnittelua, että haluaisin ajatella, että kaupungin kvartaali on 25 vuotta eikä suinkaan 3 kuukautta. Että jos ja kun investoinnit on sellaisia, että niillä tulevina vuosikymmeninä ja tuleville sukupolville tehdään toimivampaa ja parempaa ja ennen kaikkea ympäristöystävällisempää kaupunkia, niin en mä näe, miksei lainarahoituksella voisi niitä tehdä. Edellyttäen tietenkin, että on suunnitelma siihen, että miten se sitten pitkällä tähtäimellä katetaan, että on olemassa laskelma, että miten se kulo sitten jatkossa menee. Mutta niinhän bisneksetkin tekee, että jos on kannattava investointi, niin kyllä siihen rahat löytyy. Joo, koska tuosta vaan puhuttiin siellä, että tämmöinen alijäämä ei voi jatkua ja että pitää aloittaa sopeutustoimet. Ja mä en tiedä, mikä se tavoitetilanne sitten on siinä suhteessa. Ja isoista investoinnista puheen ollen ratikka saa jatkoa ja ratikan rakentaminen maksaa. Ja sitten ratikka tietysti on myös näitä ilmastoinvestointeja, joilla yritetään vastata niin kuin liikenteen päästöihin. Nämä kaikki liittyy toisiinsa. Ratikan suurin merkitys on tietysti se, että se on helpottanut kaupunkilaisten elämää aika paljon, että kyllä näistä käyttäjämääristä näkee, että se on ollut erittäin hyvä investointi. Siitä voisi tietysti tehdä laskelmia, että miten se on taloudellisesti kannattanut, mutta ilman muuta se on investointi, joka seuraavat 100 vuotta ainakin niin kantaa hedelmää tässä kaupungissa. Niin, ja se ohjaa paljon sitä, miten kaupunki kasvaa jatkossa. Että radan varrelle rakennetaan varmaan asuntoja enemmän kuin muualle. No joo, jos katsoo, hakematta tulee mieleen Lontoo ja maanalainen. Se on aika vanha, ne vanhemmat osat, reippaasti yli 100 vuotta, mutta ei se ole vieläkään valmis. Niin. Joo. Hei, mä haluan mennä mun hienoon sattuma-peliin. Siirrän seuraavalle dialle. Me puhutaan ehkä ilmastosta lisää tämän seuraavan dian aikana, mutta jos ei puhuta, niin kyllä palataan vielä ilmastosta, puhutaan vielä lisää. Mä heitän tämmöistä 20-sivusta noppaa. Ja tässä on, ei ollut pelikortteja, mihin näitä olisi ollut laittaa, niin mä heitän noppaa. Katsotaan, mitä tulee, ja sitten vähän jännitystä tähän ohjelmaan. 17. 17 on keskustelukulttuuri. Heti syvä huokaus. Tiedät varmaan, mistä on kyse. Haluatko sanoa jotain? No en mä tiedä, mitä tämä muille tarkoittaa. Sosiaalinen media, valtakunnan politiikka, vaikka sitten mennään Amerikkaan saakka, tämmöinen polarisoituminen leviää. Onko ihmisten helppo tulla mukaan politiikkaan, kun tämä on tämmöistä? Olen kuullut, että ei ole. Minä olen melko passiivinen sosiaalisen median käyttäjä.
mutta olen sitä mieltä, että keskustelu, siis jos puhutaan poliittisista asioista, niin keskustelun olisi syytä olla sivistynyttä joka tapauksessa, eikä henkilöön menevää. Ja ikävää on, että kaikki eivät siihen kykene, mutta yritän ainakin, no sanotaan näin, että mä olen melko vähän joutunut tai päässyt vielä sosiaalisessa mediassa mihinkään keskusteluihin käsiksi tai politiikassa yleensäkään, mutta yritän itse toimia niin, että pysytään asiassa, perustellaan omat argumentit, ja jos ei niitä pystytä perustelemaan, niin sitten ollaan valmiita muuttamaan mielipidettä. Mutta kaikki tämä voidaan tehdä sivistyneesti ja toista kunnioittain. En mä tiedä, onko keskustelukulttuurista muuten mulla kauheasti sanottavaa. Että välillä menee tunteisiin, mutta sitten voi huokasta syvään ja jatkaa kun pystyy. Joo. Oletko katsonut viime vaalien alla näitä esimerkiksi Yleisradion lähetyksiä, näitä vaalipaneeleja? Siellä ainakin joissain on tapana se, että hyvinkin paljon puhutaan toisten päälle, huudetaan ja pidetään tosi pitkiä puheenvuoroja, ei niin kuin anneta toisille tilaa. Oletko katsonut näitä? Mitä mieltä saat näistä? Kyllä olen katsonut ja minusta se on sivistämätöntä keskustelukulttuuria. Itse en pidä siitä, että päälle puhutaan, mutta kun on näistä vaalipaneeleista sen verran vähän kokemusta, niin saa nähdä, kuinka paljon itse joutuu esimerkiksi tänään iltapäivällä korottamaan ääntä, että saa kuulia. Mutta mä olen sitä mieltä, että kyllä ne asiat saa sanottua sitten muualle. Mä en missään tapauksessa halua lähteä huutokilpailuun mukaan. Olen myös muutenkin sitä mieltä, että vaikka itse nyt välillä on ollut pitkiä monologeja, niin punnittu puhe ja vähemmän, ja ei tarvitse välttämättä huutaakaan, niin se voi olla arvokkaampaa kuin se, että sitä tekstiä tulee sitten solkenaan ja kovalla äänellä. Anteeksi. Onko tämä sun mielestä enemmän toimittajien ja moderaattorien vastuulla pitää huoli siitä, että keskustelu on asiallista? Voisivatko he tehdä enemmän vai onko tämä sitten niin kuin ehdokkaiden itse asia, että he saavat itse päättää, miten haluavat esiintyä ja käyttäytyä? Joo, no silloin kun on kyse paneelikeskusteluista tai kokouksista tai tällaisista, niin moderaattori tai puheenjohtaja on tietysti se, joka sitä johtaa, mutta jokainen vastaa omasta puheestaan. Ja tämä on oikeastaan sellainen asia, että sellainen toisten suuhun sanojen laittaminen, niin sille mä olen erityisen allerginen. Että niin kun siinä kohtaa mulla menee hermot, jos joku rupeaa väittämään tai kertomaan minulle, mitä mieltä minä olen. Että mulla on siihen ihan täys monopoli, että kerron itse, mitä mieltä olen, ja muut voivat puhua sitten omista mielipiteistään, mutta kukaan muu ei voi kertoa, mitä mieltä minä olen. Voi kertoa, mitä minä olen sanonut tai tehnyt, mutta mielipide on minun oma. Mä kysyn tässä vaiheessa, jos olet sitä mieltä, että meillä on enemmän aikaa, niin mä annan sun valita yhden aiheen tästä, tai jos et halua valita, niin puhutaan ilmastonmuutoksesta. No, tai puhutaan ilmastonmuutoksesta ensin ja sitten tehdään tämä toinen aihe, jos meillä on aikaa. Ihan kuinka vaan. Jos puhutaan ilmastonmuutoksesta hetki. Se oli oikeastaan tämä kohta 14, vaikea aihe. Mm-hmm. Ja koen, että meillä on tietty velvollisuus myös puhua tästä aiheesta. Kyllä. Ja oikeastaan se oli kohta 7 myös tämä vakava henkilökohtainen kysymys. Vihreä puoluejohto järjesti täällä Tampereella tilaisuuden, jossa puhuttiin toivon tärkeydestä. Oletko sä vielä toiveikas? Kyllä mä oon optimisti, mutta kyllähän merkit ovat hälyttäviä, ovat olleet hälyttäviä jo pitkään, ja kun tämä touhu, nyt kun puhutaan ilmastonmuutoksesta, niin tämä nyt on ollut jo vuosikymmeniä tiedossa, niin ei tämä tilanne ole parantunut. En haluaisi lähteä kummelilinjalle ja todeta, että me on hävitty tämä peli, koska kyllä me voidaan tehdä asialle vielä aika paljon, mutta että juuri tästä syystä
näiden asioiden taklaaminen on prioriteetti 1. Ja se pitää olla sitä kaikessa, mitä tehdään, myöskin Tampereen kaupungin toiminnassa. Mutta samalla mä näen, että se on huikea bisnesmahdollisuus, että meillä on innovatiivisia yrityksiä täällä, jotka jatkuvasti keksii hienoja ratkaisuja, että meidän tehtävä on sitten mahdollisuuksien mukaan tukea niitä, ja jos ne on sellaisia, että ne on käyttökelpoisia, niin siitä tulee sitten vientikelpoista lisäarvoa, niin kuin minä tykkään sanoa. Eli skaalautuvia ratkaisuja, joita voidaan viedä tuonne muualle. Mutta lähdetään nyt siitä, että fossiilisista polttoaineista nyt ainakin pitää päästä eroon. Mulla nyt on auto vielä, mutta se kulkee bioetanolilla, joka nyt ei ole välttämättä paras mahdollinen ratkaisu, mutta se on kuitenkin sellainen ratkaisu, että minulle kerrotusti se kuitenkin tavalliseen bensiinin verrattuna niitä päästöjä vähentää hyvinkin radikaalisti. Mutta että kaikkein ympäristöystävällisintä matkailuahan on sellainen matkailu, jota ei tehdä. Eli täytyy vähentää tarvetta turhaan siirtymiseen paikasta toiseen, mutta liikenne on yksi, mutta sitten on myöskin teollisuus ja tämän tyyppiset jutut, että jos me keksitään näihin hyviä ratkaisuja, niin se on bisneksen kannaltakin erinomaisen hyvä asia. Mutta olen vähän sitä mieltä, että ei tässä vielä liian myöhäistä ole, vaikka kun katsoo ulos, niin ei voisi uskoa, että on marraskuun loppupuoli. Että tämä on vähän tämmöinen englantilaistyyppinen talvikää. Tänään saatiin lunta vähän ja nyt ennustetaan kovaa myrskyä. Ja mä halusin sanoa, että ei ole vielä hirveästi tehty mitään, niin kyllähän niin kuin Suomessa on päästöjä vähennetty, onko se niin kuin suunnilleen puolitettu jossain aikajassa, mikä nyt on tehty? En mielestäni ole sanonut, että ei ole tehty mitään. Mä mielestäni on tehty paljonkin, mutta ei missään tapauksessa riittävästi vielä. Joo. Mutta samaan hengenvetoon täytyy todeta, että en ole tämän alan asiantuntija, mutta onneksi meillä on sellaisia. Joo, ja sitten tosiaan kun puhutaan vaikka ilmastoahdistuksesta, ja voidaan nähdä, että ilmastoahdistus jollain tavalla ehkä vaikuttaa mielenterveyteen, ja mielenterveys jollain tavalla vaikuttaa näihin jonoihin, mitä meillä on näihin palveluihin. Näetkö sä, että ilmastoteot ovat myös mielenterveystyötä? Kyllä, varmasti. Mutta niin kuin sanottu, niin mä en ole tämän alan ekspertti, mutta mitä olen sivusta seurannut keskustelua, niin ymmärrän tämänkin ajattelun. Joo. Kaikki vaikuttaa ehdottomasti kaikkeen. Joo. Onko vielä, mun piti silloin ihan alussa kysyä sulta, että onko sulla joku semmoinen asia, mistä sä haluat puhua, niin kuin mikä on kaikkein tärkein asia? Jos sulle tulee mieleen joku hyvä aihe vielä, tai jos haluat valita tästä jonkun, niin ehdottomasti puhutaan vielä lisää, jos on aikaa. No siis minähän olen lähtenyt näihin vaaleihin, tai lähden näihin vaaleihin. Campus-projekti on alkuvaiheessa vasta, mutta nimenomaan se kärki edellä, että laitetaan kaupungin omat prosessit kuntoon, jotta voidaan parhaalla mahdollisella tavalla palvella asukkaita, joita ovat myöskin erilaiset yhteisöt. Ja mä näen, että Tampereen kaupunki on menestymisen alusta sekä yhteisöille että asukkaille. Ja meidän tehtävä on toimia siten, että täältä voidaan ponnistaa maailmanluokan menestyksiksi. Enkä nyt tarkoita pelkästään taloudellista menestystä, vaan sitä parasta mahdollista arkea, jota maailmassa voi elää. Ja meillä on aivan uskomattoman upea kaupunki. Me jatkuvasti, mitä enemmän perehdyn kaupungin toimintaan, niin täytyy sanoa, että nostan hattua siitä, että miten asioita tehdään. Mutta mä tiedän, että meillä on potentiaalia paljon parempaan. Että niin kuin kriittinen massa ja tämä organisaatiokulttuuri kaupungissa, niin sieltä löytyy hirveän paljon petrattavaa, mutta en mä nyt rupea tässä tonkimaan epäkohtia, vaan lähinnä haluan niin kuin luoda uskoa siihen, että Tampereen kaupunkikin
nykyisistä taloudellisista realiteeteista huolimatta voi tulevina vuosina toimia paljon tehokkaammin ja vaikuttavammin. Ja se ei tarkoita ollenkaan sitä, että ihmisten selkänahasta revitään lisää, vaan tehdään oikeita asioita oikealla tavalla vaikuttavammin. Ihmisillä on tapana yliarvioida lyhyen tähtäimen muutokset ja aliarvioida pitkän tähtäimen muutokset. Mä olen täysin vakuuttunut siitä, että jos Tampereen kaupungilla on ensi budjettivuonna noin 8500 henkilötyövuotta, niin puolet siitä tekee 5 tai 10 vuoden kuluttua joko aivan eri asioita kuin tällä hetkellä, tai ainakin hyvin eri tavalla kuin tällä hetkellä. Ja meidän täytyy kaupunkikonsernia kehittää siihen suuntaan, että mahdollisimman tehokkaasti hoidetaan hallinto, jotta me voidaan sitten keskittää voimavaroja sellaiseen lisäarvoa tuottavaan toimintaan, kuten esimerkiksi kasvatus, koulutus, tämmöiset asiat ja kulttuuripuoli, niin ne on semmoisia henkilöintensiivisiä aloja, niin että meillä on siellä riittävät voimavarat, jotta me pystytään kasvattamaan fiksuja ja yritteliäitä kaupunkilaisia. Ja huolehtimaan sitten tietysti niistä, jotka eivät pysty itsestään huolehtimaan. Että mun äiti täytti justiin 91, että se on yksi syy, minkä takia mä asun tässä kaupungissa. Että haluan, että hänestäkin huolehditaan. Ja itse pyrin tietysti siinä suhteessa niin hoitamaan asian parhaan päin. No, toi on tosi hyvä, kun mainit tuon kasvatuksen ja koulut, niin sehän on kaupungin suurin sektori tällä hetkellä, kyllä, kun lähti nämä terveyspalvelut tuonne alueille. Ja se on ehdottomasti tärkein sektori, koska sieltä tämä tamperelainen kulttuuri tulee. Niin kuin kyllä meillä on iso savotta vielä. Joo, tämä kuulosti ihan lopetuspuheelta. Vielä mainostetaan nyt tulevaa toimintaa. Tänään on se vaalipaneeli, mutta tämä jakso ei kerkeä ulos ennen sitä. Sä lähdet sinne kohta. Ei se mitään. Tämä oli hyvä homma siinä mielessä, että mä sain vähän niin pajantaa tyhjennettyä, niin nyt mä voin sitten, ei tarvitse tätä kaikkea paatosta vaalipaneelissa sulta. No, voit kertoa samoja asioita. Niin. Sitten meillä on ehdokashankinta vielä kesken. Jos tämän viestin kuulevat ihmiset ovat kiinnostuneita lähtemään vaaleihin ehdokkaaksi, niin se on vielä mahdollista. Vaalit on huhtikuussa. Oletko sä itse saanut ketään ehdokkaaksi? Mä oon valitettavan vähän tehnyt soitteluja. Pari on silleen, että vähän keskustellaan vielä, että empivät. Mä tiedän itse, että se vaatii rohkeutta. Lähes kaikki, joille olen soittanut, ovat ilahtuneita, että heitä pyydetään, vaikka eivät sitten lähtisikään. Ja me halutaan tietysti puhua ehdokasvalinnasta, koska Tampereella on sikäli onnellinen tilanne, että kyllä me saadaan ehdottomasti lista täyteen erittäin hyviä tyyppejä, mutta kyllä sinne mahtuu vielä, että jos kokee, että haluaisi tehdä Tampereen kaupungin ja asukkaiden eteen jotain, niin siitä vaan ehdolle. Joo, ja tehdään ehdokashankintaa myös muualle Suomeen, että Suomi on täynnä kuntia, joissa ei ole täysiä listoja vihreillä. Juuri näin, tämä on hyvä pointti, että niin kun oli missä tahansa päin Suomeen, niin hyvä tyyppi niin saa vinkata. Kyllä. Esimerkiksi Kihniöön me tarvittaisiin pari vihreitä ehdokasta. En tunne ketään Kihniöstä. En minäkään valitettavasti, mutta mä oon noita vaalijulisteita roudannut muun muassa Kihniöön, niin se on jotenkin lähellä sydäntä. Joo. Sitten tämä pormestariehdokas, siis olet ehdolla pormestariehdokkaaksi. Kyllä, juuri näin. Meillä on tästä jäsenäänestys tulossa, tämmöinen neuvoa antava, tai on itse asiassa jo alkanut, ja se jatkuu tässä. Jäsenkysely alkoi toisessa päivänä, joo kyllä. Nyt on keskiviikko. Mä haluan vielä sitten kun vaalit tulee, niin suurimman puolueen pormestariehdokkaasta tulee pormestari. Ja jos et siinä vaiheessa ole pormestari, niin oletko kiinnostunut myös apulaispormestarin tehtävästä?
Joo, no se on sen ajan juttu sitten, koska apulaispormestarithan valitaan. Okei, lyhyt vastaus, totta kai olen. niin, oikea vastaus. Hyvä. Mutta se prosessi on hyvin toisenlainen, koska se valitaan sitten vähän niin kuin vastuualueen mukaan. Niin, se on vähän osa sitä niin kuin lautakuntaa ja sen valintaprosessia, neuvotteluja ja tämmöistä. Juuri näin. Joo. No sitten mennään viimeiselle dialle. Kiitos. Tässä on sun kotisivut ja meikäläisen blogi löytyy tuolta ja mä laitan tämän videon YouTubeen ja linkit sosiaaliseen mediaan. Kiitos tosi paljon, että olit vieraana. Ihanaa, että lähdit näin avoimesti tämmöiseen kokeiluun. Kiitos sulle, että järjestit. Tämä oli ihan hauskaa. Joo. Voit lähteä hyvillä mielin tänään paneeliin. Hyvä. Ei harmita. Ei tullut möläytettyä mitään sellaista, mitä ei saisi tänään paneelissa sanoa. Joo, mä sanon sitten, kun mä laitan mikin pois päältä, tai nauhoituksen pois päältä. Siihen asti pidä suora naama. Yritetään näin. Kiitos. Ja nyt verho laskeutuu ja esitys päättyy. Kiitos. Halusin tässä vielä nauhoittaa lyhyet loppulatinat. Katoin ton nauhoituksen tuossa äsken ja totesin, että mitä vähemmän sitä tässä nauhoittaessa koskee omiin kasvoihinsa, nenään tai viiksiin, niin parempi. Sitten tuosta äänenlaadusta ja videokuvan laadusta. Ja nyt oli käytössä kännykkä. Ja mulla oli tässä tämä webcam-kamera, että semmoisia asioita, mitä voisi aina kehittää. Kuitenkin ihan iloinen, että Okke lähti mukaan. Suurkiitos hänelle. Sitten tässä niin kuin juontajan roolissa kehitettävä, kuinka paljon haluaa antaa aikaa vastauksille, miten keskeyttää kohteliasti ja haastaa voimakkaammin. Luulen, että tämä meni ihan hyvin kuitenkin nyt. Mä laitoin tuonne kommenttikenttään muutaman lähteen noista luvuista, mitä tuossa oli. Ja sitten tuosta pitkistä hoitojonoista, mistä puhuttiin, niin niistä löytyy netistä tietoa. Niissä on se rajaus, että kuinka moni on joutunut odottamaan yli 180 päivää, eli puoli vuotta. Mutta sitten ei ole tietoa, jos joku on joutunut odottamaan sen yli vuoden, tai kuinka moni on joutunut odottamaan yli vuoden. Sitä tietoa ei ole. Ihan kuulopuheiden perusteella ei välttämättä pysty sanomaan, että mikä se tilanne. Ilmeisesti niin kuin viime vuodestakin se tilanne on jo parantunut. Mutta ne tilastot ja lähteet tuossa kommenttikenttää tuolla alhaalla. Sitten halusin sanoa vielä eilisestä paneelista. Paneeli oli oikein hyvä. Kaikki 3 ehdokasta tähän pormestarikissaan niin ovat omalla tavallaan niin kuin kokeneita ja vaikuttavia esiintyjiä. Että sinällään tuo paneeli ei juurikaan helpottanut sitä päätöstä, että ketä heistä haluaisi äänestää, kun meillä on tämä paikallinen jäsenäänestys siitä. Mutta joo, palataan asiaan, ja jos haluatte jotain palautetta antaa tai kommenttia, niin mieluusti kirjoittakaa tuonne. Jes, moro.